Me ollaan Särre ja Karri koira. Ja yleensä kaikki Hesan naiset luovuttaa niiden sydämet meille. Mut nyt me käännetään tämä homma ympäri. Just näin. Näin teet elinluovutuskortin Särre. Okei. Okay. korttiin nimesi ja allekirjoita se. Kerro tahtosi läheisellesi. Tää oli tärkeä juttu. Joo. Moi äiti. Mä kirjoitin just tämmöisen elinluovutuskortin ja Täs lukee, että luovutan elimeni ja kuudokseni kuoleman jälkeen toisen ihmisen sairauden tai vamman hoitoon. Niin sen takia mä soitin sulle. Et nyt sä tiedät, että mä oon kirjoittanut tämmöisen elinluovutuskortin. No nyt tää on virallista. Tää on virallista. Meillä on molemmilla elinluovutuskortit nyt. Näin. Mutta vaan toiselle meistä voi olla elinluovutus -fisbee.